oli annettu täyshälytys, eli varauduttiin suureen potilastulvaan. Sairaanhoitopiirin ja Seinäjoen keskussairaalan valmiustilaa kuitenkin ryhdyttiin purkamaan jo ennen kello 14, kun todettiin, että uusia potilaita ei juuri enää paikalle odoteta. Seinäjoelle on tullut vain yksi hoidettava potilas ja toinen loukkaantunut potilas on viety Tampereelle. Ja huhujen mukaan tämä toinen potilas, Tampereelle mennyt potilas, olisi itse ampuja, mutta tätä tietoa ei ainakaan Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiiristä pystytty varmistamaan. Mahdollisesti tämä Seinäjoella nyt oleva potilas siirretään jo huomenna Tampereelle jatkohoitoon. Mutta tämä dramatiikka ei suinkaan jää tähän, sillä aivan äskettäin Seinäjoen ammattikorkeakoulun yksikkö, jossa on terveydenhoitoalan yksikkö, niin siellä on pommiuhka. Se on tässä aivan Seinäjoen keskussairaalan kupeessa. Tällä hetkellä poliisi on eristänyt tuon koulurakennuksen. Poliisikoirat ja poliisit tällä hetkellä tutkivat tuota rakennusta ja ovat kehottaneet kaikkia ihmisiä siirtymään kauemmaksi. Tässä oli paljon tiedotusvälineitä juuri paikalla, kun tuo sairaanhoitopiirin tiedotustilaisuus juuri päättyi ja tämä pommiuhka siis aivan vastapäisessä rakennuksessa. Mutta siitä ei nyt vielä ole... Syytä epäillä, että nämä tapaukset jollakin tavalla, jollakin tasolla liittyisivät toisiinsa? Ei vielä minkäänlaista tietoa. Poliisi ei tuolta ehtinyt sitä kertoa, mutta poliisinauhoin eristänyt tuon koko koulurakennuksen ja sieltä on väki tuotu ulos. Eli vakavasti loukkaantuneita henkilöitä on vain muutamia? Sairaanhoitopiirin mukaan vain 2 ja he olivat jossain määrin murheissaan siitä, että loukkaantuneiden määrä on näin pieni ja pahoin. Hekin pelkäsivät, että näin kuolonuhrien määrä saattaa sitten olla korkea. Miksi se nyt on osoittautunut? Riia Hantula, kiitoksia sinne Seinäjoen keskussairaalaan. Ja kuolonuhreja siis varmistetun tiedon mukaan on 9. Kuunnellaan seuraavaksi, miten tilannetta ja tapahtumien kulkua kommentoi pelastuspäällikkö Harri Setälä Etelä-Pohjanmaan pelastuslaitokselta. No, meillä on hyvin huonot tiedot tällä hetkellä, että se on tässä Kauhajoen keskustassa on tällainen oppilaitos ja siellä on tapahtunut ampuva välikohtaus ja poliisi on eristänyt alueen ja rakennuksessa on tällä hetkellä tulipalo. Pelastuslaitos on tässä valmiudessa ja poliisijohtoinen tilanne, joten odotetaan poliisilta lisäohjeita. Onko teillä tietoa loukkaantuneista tai jopa kuolleista? Tällä hetkellä siitä asiasta ei ole meillä tietoa. Kuinka vakavasta tilanteesta on kysymys? No, tämä on vakava tilanne. Kuinka monta yksikköä teitä siellä on paikalla vai mitä voitte tästä yleisestä tilanteesta kertoa? No, ainakin pelastuksella on niin kuin komppaniahälytys laitettu liikkeelle. On tässä valmiudessa ja justiin tässä katsotaan lääkinnällisen pelastustoimen resurssitilannetta, missä kirjoitellaan taululle, että voimia on tässä nyt hyvin paikalla ja pelastuksen toimesta on pyydetty apuja sitten muun muassa lämpöstä kouluun. Oppilaita on ilmeisesti saatu evakuoitua sieltä. Tästä meillä ei ole